Tämä on Tapionkadun loppupää. Tässä huoltoaseman tontilla oli aikoinaan parturiliike. Lasten hiusten leikkaus maksoi 50 penniä ja aikuisten markan. Hinnat on paljon muuttuneet siitä ajasta. Me ollaan täällä Tapionkadun alkupäässä ja tässä on se paikka, missä minun lapsuuden koti oli. Eli tuolla takana tuo metsikkö, niin siellä oli se talo, missä minä kasvoin lapsuuteni. Tuossa on umpeen kasvanut nurmikenttä. Silloin siinä oli nurmikenttä, jossa me pelattiin jalkapalloa. Paljon on paikat muuttuneet siitä ajasta. Talo, jossa lapsena kävin myös pyhäkoulussa, on hävinnyt. Pyhäkoulusta en muista mitään, mutta kuva siitä on todisteena. Ja nyt me olen tässä niin sanottu Samponsillan kupeessa. Tämä on sellainen silta, jossa me lapsena aina käytiin katselemassa junia. Tuossa oikealla puolella on VR:n ratapiha ja siellä oli aina höyryjunia, joita me lapsena sillä katseltiin. Sellaista uutta plussaa siinä aina oli se, että kun tuli oikein höyryveturi tuolta, niin tämä koko silta peittyi paksulla vaaleanharmaalla savulla. Ja se oli meistä hauskaa. Tällä paikalla tuossa, missä on tuo punatiilitalo, niin oli aikoinaan Kuopion osuuskauppa. Se oli semmoinen kauppa, missä käytiin ostamassa kaikki tarvikkeet ja se oli ihan semmoinen perinteinen vanhan ajan sekatavarakauppa. Siinä oli kaikkea myynnissä, lähes kaikkea. Tässä takana näkyvällä tontilla oli aikoinaan lihakunnan lihamyymälä. Siinä myytiin lihaa ja lihatuotteita. Se oli tällainen erikoismyymälä. Ja siitä yksi taloväli tuonne päin niin oli yleinen sauna, Helinin sauna, ja siihen aikaan kun talot oli pääsääntöisesti puulämmitteisiä taloja eikä niissä ollut omia saunoja, niin ihmiset kävivät yleisissä saunoissa. Niitä oli monta täällä Männistönkin alueella, eli tämän kadun varressa oli sitten vähän pari korttelia eteenpäin, niin oli toinen yleinen sauna vielä. Rautatie erottaa Männistön ja Itkoniemen toisistaan. Ne yhdistää esimerkiksi tämä Männistön silta. Sillan toisella puolella on Jönköpingin lastentarha. Näillä lastentarhan pihoilla olen minäkin usein leikkinyt. Kesällä niin lapset kuin aikuisetkin haluavat järven rantaan.
täällä Honkalahdessa muistan uitelleeni laivoja järvessä ja tuolla laiturin nokassa onkineeni kissalle kaloja. Ennen täällä Honkalahdessa oli 2 pyykkilaituria vierekkäin, ja ne olivat aina täynnä pyykkäreitä. Ja nämä kankaat, täällä oli nuotiopaikkoja, joiden päällä oli pyykkipatoja. Nyt nuotiopaikkoja on enää 1, jossa voi paistaa makkaraa. Kesäpäivät kuluivat usein myös uimarannalla. Muistan tuon kiven, muistan tuon saaren, kun sinne kaverin soutuveneellä usein mentiin. Ranta on edelleenkin lähiasukkaiden ahkerassa käytössä. Sitten leikkikentät jäi vähemmälle. Alkoi koulu tässä Lahdentaan koulussa. Tämä Kalevalan katu on muuttunut kevyen liikenteen väyläksi. Jotain sentään vanhaa on säilynyt, kuten nämä VR:n muhkeat kivitalot sekä muutama muu vanha talo. Sitten tuli muutto, ja tämä välikatu oli minun kotikatuni seuraavat 8 vuotta. Ja koulukin vaihtui tähän suureen Niiralan kouluun.
Valkeisen lampi ja sen ympäristö tuli kaikin puolin tutuksi. Tänä päivänä Valkeisen lampi on pessyt täysin kasvonsa ja voi sanoa, että lampi on helmi Kuopion keskustassa. Kävin myös 3 vuotta koulua tässä Kuopion keskustassa olevassa asemakoulussa. Se on vanha puukoulu, mutta pihaympäristö on täysin muuttunut siitä ajasta, kun minä siellä olin. Viimeiset 2 vuotta kävin koulua tässä Hatsalan koulussa. Talo on tuttu, mutta koulun piha on pessyt täysin kasvonsa. Kun olin 17-vuotias, jäin nämä kadut ja rannat ja läksin opiskelemaan muualle Suomeen.